siitä tulikin tänne työpaikalle Joonan Chaserin korisarja ja katsotaan vähän, että mitä tuolta laatikon sisältä löytyy. Fiilis, kun olisi joulu. Eli sama setti, mikä mulla Chaserissa on. Siinä on etupuskuri. Siinä on takanen. Ja sitten sivuhelmat on tuossa. Eli siinä on vielä muovit pois otettu puskureiden ympäriltä. Ja oikein hyvän näköiset. Työpäivä taputeltu, himas oltu jonkun aikaa ja mä lähden nyt tonne Jeren luokse Hyvinkäälle. Käydään luovuttaa se Skyline uudelle omistajalle. Se menee aika äkkiä tosta kaupaksi, on taputeltu ja menee uuden omistajan matkaan. Nyt on Skyline luovutettu uudelle omistajalle ja katsotaan, kun auto lähtee tosta matkaa. Auto jää tänne Uusimaan alueelle, eli tuun varmasti jatkossakin näkemään kyseistä autoa. Mutta ei muuta kuin onnittelut uudelle omistajalle ja nähdään varmasti miitessä. Elikkä siitä lähtees kyllä nyt jatkamaan matkaa. Ja seuraavalle. Käydään tuossa nyt Jeren kolmoskoppaseen Supraa hakemassa vähän osia. Mitä me ollaankaan nyt menossa hakee? Gredin G-Racer puskuri, olikohan Bomexin helmat ja takapalat siinä. Katsotaan sit paikan päällä, miltä löytää. Joo, siinä on nyt puskuri, etupuskuri kyydissä, helmat ja takapalat. Katsotaan myöhemmin, kun otetaan pois, että miltä näyttää. Tässähän tämä ikuisuusprojekti on. Jään odottamaan innolla, että saako Jere tänä kesänä tän käyntiin. Elikkä siinä on nyt nuo takapalat. Sehän näyttää valmiilta, ei muuta käyntiin. Mm. Sitten katsotaan, miltä helmat näyttää. Ei ollutkaan vielä helmat, vaan etupuskuri. Katsotaan, jos Jere mallailee sitä vähän siihen. Jotenkin tolleen. No niin, sehän näyttää hyvältä. Joo, eli tähän tulee sitten joku lista ja vilkut tonne ja kyllä se vähän hahmottaa siitä. Sitten helma vielä. Sitten nähdään, että miltä se näyttää. Sieltä tulee helmalevitykset. Toki joutuu leikkaa vähän tosta. Joo, teitään ihan istu. Sopivaksi. Joo, näin vähän. Tää oli jo oikein. No, semmonen ponttoo, niin kun sitä siitä vähän... se sitten jotenkin sitten hahmottuu. Tää puuttuu nää takapalat. Semmoset käytiin pikaisesti noutamassa tossa. Ja. Onko se nyt sitten kesällä käynnissä? No se... Mitäs siinä on? Mä vedin polttoaineen liian teihän. Siinä on enää paljon muuta kuin... Se kuuluisa aika. Sovittu juttu. Se on sovittu. No niin, mä tulin nyt tänne Joona Tallille siinä Chaserin osturilla. Siinä on meikäläisen noi vanhat vörkit nyt alla ja korisarja on tässä. Ja Joona on jakopäätä duunannut tossa, se rupee olemaan loppusuoralla. Ja korisarjaa mä tulin nyt jeesaa kans vähän niinku sovittaa tänne ja ottaa video siitä. Katsotaan miltä se näyttää sitten, kun lähdetään sovittamaan niitä. Hei, laiteta tänään sitä paikalle ja pitää porata reijät tonne ja kiinnittää. Täältä pitää leikata sitten. Joona ei tätä puolta vielä leikannut, mutta täältä leikataan toi alaliuska pois. Ja sit kaitaan, jos helma tulee siihen. Toinen puoli on leikattu, etupuskuri on mallattu tänne, se on nyt nippusiteltu keskeltä vaan kiinni, sekin pitää vähän sovittaa ja ihan sanallisesti toisen puolelta remelillä ottaa pois, mutta oikein hyvät näyttää. Siinä on vakiopuskurit ja helmat on tuossa. Helmoista joutuu kans ottaa tuota reunaa vähän pois, että se menee korimyötäisesti. Se olisi vähän niin kuin ilta pulkassa ja meikä lähtee rullaille Mäntsälän suuntaan. Mm-hmm.
se olisi työpäivä nyt niinku pulkassa. Chaserin ihan nopeavaa huuhtelin, en pessyt kokonaan käsin. Pahimmat pölyt pois. Mä lähden suuntaamaan tonne Heurekan parkkipaikalle. Siellä on tänään cruisingit. Mulla on tässä ajatuksena ollut, että nyt kesän aikana kun on tapahtumia, mihin pääsee mahdollisesti itse niinku kuvaamaan, niin mä käyn ottaa videomateriaalia. Mä tein tuolta American Car Showista videopätkää sieltä Tuunin Car Show'n puolelta ja sitten otin pätkän erikseen, kun auto lähti sieltä. Mulla on tänään aikomus kans käydä kuvaamassa meininkiä sieltä paikan päältä. Autot lähtee sieltä parkkikselta ja katsotaan minkälaista kalustoa on. Mut ne tulee ihan eri videolle, et jos kiinnostaa, niin käy ihmeessä kurkkaamassa. Laitan tässä viikon aikana sitten julki. Ajattelin, että teen semmosia erillisiä videoita sitten pelkästään, missä on noita autojen lähtöjä. Jos kato kiinnostaa pelkästään niiden kattominen, niin voi katsoa. Ja jos ei kiinnosta, niin sitten ne ei ole tässä niinku videoyhteydessä. Toivottavasti tykkäätte. Joo, eli nyt on saavuttu tänne Heureka-parkkikselle. Siitä löytyikin sitten Skyllä kaveriksi viereen ja vähän vanhempaa Crownia. Nyt meikäläinen menee tonne kadun varteen kuvailemaan. Aika hyvin on tullut kalustoon paikan päälle. Mutta tosiaan siitä sitten erillinen video. Kävi sit tossa tommonen kolari tossa. Tossa tuli yks mersukuski paahto varmaan jotain 70-80 ja sit kolmia takaa tuli sopivasti autoja siihen kylkeen suoraan. Mä lähden jatkaa täältä tonne Rusalle päin ja katon onks siellä mitään meininkiä. Ja... Noin. Hei, mukavaa iltaa teillä. Mut joo, semmoset setit tällä kertaa ja laittaa näistä materiaalia myöhemmin erillisen videon parissa. Meikäläinen lähtee nyt kotiin päin ja nukkumaan. Lauantai-päivä ja Joona on eilen vääntänyt täällä autoa. Sovittanut tänne helmat paikolleen. Siitä näkyy etupuskuri on sinne väännetty paikolleen. Se rupeaa näyttää jo ihan autolta. Ja toisen puolen helma on kans sinne soviteltu. Hyvän näköistä. Takapuskuri siinä on vielä jäljellä. Mä en jää tätä toki laittamaan. Mä lähden tästä jatkamaan ihan justiinsa töihin päin. Ja, meinaat sä laittaa tänäkin? Kyllä mä se tänään laitetaan. Tänään on luvattu laittaa kiinni. Tällä tänään liikenteessä ja Joona, kun BB lähti matkaan, niin se on muutamat päivät tällä duuni myynti Aqualla ajanut. Oikein hyvän näköisen. Mut joo, nyt se olisi video pulkassa. Mä kiitän, kun katsoit videon. Mä laitan tossa viikon aikana sitten tulemaan noista cruisingeista jonkinnäköistä pätkää, niin koe kurkkaamassa ihmeessä, jos kiinnostaa. Ei mulla oikeastaan muuta. Nähdään ensi videon parissa. Moro!